Nyt Johannes näyttää, miten se pitää tehdä. Oho. Minna, let's go! Let's menoks! Ja mua sattuu näin. Oli 10 noita äskeisiä ballerinia. Okei, no niin. Ja nyt. Eikö? Ai! Jaksaa. Ai! Ai loppu nyt. Jos sua sattuu, niin älä tee. Mä jaksaa. Mutta jos ei ikinä sattu, niin ei kehity. Totta. Kyllä se tietää. Muhammed Alikin rupesi laskemaan vatsalihaksia vasta siinä vaiheessa, kun rupesi tuntuu. Mua alkoi nyt just sattua. Oliko se, että 100 piti tehdä? Joo. Okei. 1, 2, 3. Hyvä jatkuari. Hyvä. Monta tuntia täällä saa olla? Ai hyvä.